Rantanen, Mari Rantanen. Arvoisa puheenjohtaja, anteeksi, puhemies. Noniin. Ministeri Sarkkinen tässä aikaisemmin totesi, että järjestökentältä ei ole mitään leikattavaa, mutta toivoisin, että te kävisitte läpi sen, mihin kaikkeen sieltä STEAsta sitä rahaa menee, ja jos ette itse arvaa perata, niin tässä kohtaa sinne olisi varmaan ylipäätänsäkin syytä asettaa jonkunnäköinen riippumaton selvitys, sillä kaikkinensa kaikki rahat sieltä ei valitettavasti kyllä ole millään lailla yleishyödyllisiä, eikä sellaisia, jotka on perusteltuja jatkossa budjetista rahoittaa. Mutta mitä tulee tähän hoitajien koulutusasiaan, niin itseäni on vaivannut tässä keskustelussa kovasti se, että nyt oikeastaan asia kuin asia, niin hallitus pyrkii ratkaisemaan sitä maahanmuutolla niin tässä hoitoalankin kysymyksessä tämä on nostettu, niin minkä vuoksi näiden suomalaisten hoitajien houkuttelu ei ole teillä listalla, siis muista töistä takaisin hoitoalalle ja ulkomailta takaisin Suomeen. Siellä olisi kielitaitoisia taitavia hoitajia mahdollisesti saatavilla jopa useita tuhansia. Näin. Ja edustaja Sarkomaa. Arvoisa puhemies, hyvää maailmaa.